Moikka kaikille! Minä olen Väyrysen Pirjo ja vedän tässä teille nyt 3 koulutuskerran kokonaisuuden tietosuojasta. Omasta taustastani sen verran, että olen tuossa 90-luvulla ollut töissä teleyrityksessä ja siellä tuli tietosuoja itselleni tutuksi. Ja siitä lähtien se on sitten kulkenut tuossa työuralla mukana lähestulkoon kaikissa rooleissa, missä olen ollut. Ja tuossa sitten 2016 vuonna perustin oman yrityksen, joka keskittyy tietosuojan konsultointiin ja sitten tällaisiin muutamiin muihin digitaalisten palveluiden kehittämiseen liittyviin juttuihin, kuten esimerkiksi moderointiin ja yhteisöpalveluihin. Mutta tietosuoja on se, mikä tällä hetkellä työllistää eniten. Ja siihen sitten tänäänkin paneudutaan. Nämä koulutukset on rakennettu siten, että tämä ensimmäinen kerta on tällaisia yleisiä asioita tietosuojasta. Sitten viikon päästä pureudutaan siihen teidän alaan, eli miltä se tietosuoja ja henkilötietojen käsittely näyttää siellä nuorisotyössä. Ja sitten 3. kerta on puhtaasti kysymyksiä ja vastauksia. Eli nyt kun teille tulee näitä erilaisia kysymyksiä mieleen, niin viimeistään sitten siellä 3. kerralla saatte niihin vastauksia. Tietosuojahan on kohtuullisen laaja aihealue ja siitä pystyisi puhumaan varmaan vaikka 30 eri koulutuskertaa, eli nyt mennään sillä tavalla aika yleisellä tasolla, mutta jos tuntuu, että joku aihealue kiinnostaa enemmän tai haluatte siitä lisätietoa, niin hihkaskaa siitä sitten vaikka Mimmille tai laittakaa jotain infoa tänne, niin katsotaan, miten voidaan niitä sitten täydentää. Et pääasia olisi se, että teille jäisi mieleen sellaisia juttuja, mitkä on teille tärkeitä nimenomaan siinä työssä, että ei olisi ihan sellaista pelkkää konsulttijargoniaa, mitä täältä tulee sitten. Tällä kerralla mä kerron ensin vähän tuosta tietosuojan NS-historiasta, eli miten tämä tietosuoja on kehittynyt täällä Suomessa ja maailmalla. Sitten käydään tämmöisiä perustermejä läpi, mitä vahvasti henkilötietojen käsittelyyn liittyy. Sen jälkeen käydään vähän henkilötietojen käsittelyä läpi ja sitten lopuksi mä kerron noista tietoturvaloukkauksista. Ja tosiaan sitten seuraavalla kerralla mennään vähän syvemmälle tuohon henkilötietojen käsittelyyn, että tällä kerralla se on hyvin yleisellä tasolla. Tietosuoja on kehittynyt tässä vuosien varrella tosi paljon ja silloin 90-luvulla, kun itsekin teleyrityksessä olin töissä, niin siellähän ei vielä paljon siitä tietosuojasta puhuttu, se oli vaan ehkä semmoista tietoturvaan liittyvää ja lähinnä tietokantoihin liittyvää, että silloin ei ehkä ollut niin vahvasti mukana prosesseissa ja toimintamalleissa. Mutta vuonna 1995 tuli sitten EU-tasolla henkilötietodirektiivi, joka alkoi sitten määritellä sitä, miten niitä henkilötietoja pitää käyttää ja minkälaisia velvollisuuksia yrityksillä on. Mutta tähän päivään verrattuna se oli aika kevyttä vielä siinä vaiheessa. No Suomessa tuli sitten muutaman vuoden päästä henkilötietolaki, joka sitten taas otti kantaa tarkemmin tähän Suomen tilanteeseen ja miten Suomessa käsitellään henkilötietoja. Ja niillähän sitä sitten mentiinkin melko pitkään, kunnes sitten tuolla 2010-luvun jälkeen ruvettiin huomaamaan se, että digitaalinen maailma on kehittynyt niin paljon, että henkilötietojen määrä on kasvanut hurjasti ja tietoja liikkuu edestakaisin eri maiden välillä ja eri maissa on erilaiset toimintamallit ja lainsäädännöt, joten se haittaa sitten taas niin kuin esimerkiksi EU-alueella sisäkauppaa joissakin tilanteissa. Ja ruvettiin puuhaamaan tätä uutta tietosuoja-asetusta, joka me tänä päivänä tunnetaan tällä kirjainlyhenteellä GDPR. Ja se astui voimaan silloin keväällä 2016, jota seurasi sitten 2 vuoden siirtymäaika ja soveltaminen alkoi sitten toukokuussa 2018. Sen moni ehkä muistaakin, että silloin oli aikamoinen hulapalo tuolla mediassa ja eri organisaatioissa, että miten tästä nyt sitten selvitään ja miten sitä henkilötietoa pitää käsitellä ja saako sitä yleensä enää edes käsitellä. No tietenkään tämä ei ole tähän jäänyt sitten tämä tietosuojalainsäädäntö. Se etenee koko ajan. Esimerkiksi julkisen hallinnon tiedonhallintalaki tuli nyt tässä hetki sitten voimaan ja siinä on siirtymäaika tällä hetkellä menossa, eli siellä rakennellaan sitten vähän lisää. Se on enemmän tietoturvaan liittyvää, mutta hyvin vahvasti tukee tätä
tietosuoja-asetusta. Ja 2019 tuli sitten voimaan tämä Suomen oma tietosuojalaki, joka sitten tukee taas tätä EU:n asetusta Suomen osalta ja määrittelee Suomea koskevia asioita. Tällä hetkellä siellä EU:ssa esimerkiksi käsitellään tämmöistä e-privacy-lainsäädäntöä, joka sitten taas tulee omalta osaltaan tukemaan ja tuomaan oman maustensa näihin nykysäädäntöihin. No sitten tietysti eihän tämä koske Suomea ja EU:ta pelkästään, että kyllähän henkilötietoja käsitellään kaikkialla ja tietoja liikkuu, ja yksi iso kohdehan on tietysti tuolla Amerikassa, eli siellä on ollut tämmöinen sieltä 90-luvun loppupuolelta tai oikeastaan vuosituhannen vaihteesta tämmöinen Safe Harbor-käytäntö olemassa, joka takaa sen, että se henkilötietojen liikuttaminen EU:n ja Amerikan välillä on asianmukaista. Mutta sitten todettiin tuossa, kun EU:n tietosuoja-asetus tuli voimaan, että se ei ole järkevää enää eikä se riitä enää, niin myös se uudistettiin, ja tällä hetkellä siellä on tämmöinen Privacy Shield, johon yritykset voi sitten ilmoittautua, että he tukee ja he käyttää näitä sallittuja menetelmiä, mitkä tai ovat niin kuin GDPR:n mukaisia. Ja sitten maailman suurin tällainen turvallisten tiedonsiirtojen alue on tällä hetkellä Euroopan ja Japanin välillä. Se luotiin tuossa yhdessä näiden tietosuojavaltuutettujen ja EU-tasolla tietosuojaneuvoston välillä. Eli taataan se, että Japani, jossa käsitellään hyvin paljon tietoja ja teknologian kautta tulee tietoa, niin he ovat myös sitten sillä tavalla GDPR-mukaisia, että tietojen siirtäminen on turvallista ja ei tule mitään ylläreitä siellä sitten. Mutta siinä lyhyesti toi historia, mitä tietojen suojaan tai henkilötietojen käsittelyyn liittyy. Onhan siellä varmasti tai onkin paljon muuta lainsäädäntöä, mikä elää mukana ja tulee aina omia mausteitaan, mutta pieni raapaisu siihen, että mitä kaikkea siellä on tapahtunut. Ja sitten me voitaisiin mennä seuraavaksi näihin termeihin, mitä vilisee ensinnäkin tässä mun puheessa, mutta sitten myös tuolla kaikessa tietosuojatekemisessä ja mihin varmastikin törmäätte vähän väliä. Mutta siitä ihan tämmöinen ensimmäinen perustermi on henkilötieto, eli mitä se sitten käytännössä tarkoittaa. Ja ihan tuolta säädänteistä otettuna se tarkoittaa luonnollista henkilöä tai hänen ominaisuuksiaan kuvaavaa tietoa sekä hänen elinolosuhteita kuvaavia merkintöjä, jotka voidaan yhdistää hänen perheeseensä tai samassa taloudessa eläviin. No käytännössähän se tarkoittaa nimiä, yhteystietoja, osoitteita, puhelinnumeroja, kameratallenteita, passinnumeroa, terveystietoja, erityisruokavalio voi olla sellainen, palkka- ja työsuhdetietoja, ulkoisia ominaisuuksia, asema yrityksessä eli titteli voi olla sellainen, sitten kaikki somen kirjautumistiedot tai ne tiedot, mitä sinne annetaan rekisteröityttäessä. Siellä voi olla kuvia ja videoita. Kuvat ja videot ei automaattisesti ole henkilötietoa, vaan silloin, kun jos se on tunnistettavissa siellä. Eli jos on joku kaukainen ryhmäkuva, mistä ei pysty tunnistamaan suoraan henkilöä, eikä sitä ole mitenkään täkätty sinne, niin se ei sitten välttämättä olekaan sitä henkilötietoa. Mutta jos on esimerkiksi yrityksen sivuilla kuva henkilöstä, niin se sitten liittyykin jo suoraan henkilötietoon. Myös järjestelmät, jotka kerää logitietoja, eli esimerkiksi sellaiset, että kuka käsittelee mitäkin tietoa, niin ne liittyy myös sitten henkilötietoon. Ja IP-osoitteet on myös henkilötietoa. Tästä on paljon ollut vääntöä, että onko se vai eikö se ole, mutta tällä hetkellä se tulkitaan henkilötiedoksi. Sitten esimerkiksi kameratallenteet, mitä noista valvontakameroista tulee, niin ne on myös sitten henkilötietoihin kuuluvia tietoja. Eli hyvin laaja joukko meistä olevia tietoja, mutta nekin saattaa vaihdella hyvin paljon sen mukaan, että mistä rekisteristä on kyse ja miten niitä tietoja kerätään. No sitten näiden lisäksi on sitten vielä nämä
erityisiä henkilötietoryhmiä koskevat tiedot, eli nämä arkaluontoiset tiedot, ja niiden käsittely vaatii sitten vielä erityisempää huomiota rekisterin pitäjältä. Ja niihinhän kuuluu, tämä on suoraan taas sieltä GDPR:stä, eli henkilön rotu, etninen alkuperä, uskonnollinen tai filosofinen vakaumus, geneettinen tai biometrinen tieto, seksuaalista käyttäytymistä ja suuntautumista koskevat tiedot, terveyttä koskevat tiedot, poliittinen mielipide tai ammattiliiton jäsenyys. Eli jos sinne rekisteriin kerätään tietoa vaikka puoluekannasta tai sitten siellä on sairaustodistuksia, työntekijästä saattaa olla jotain lääketieteellisiä diagnooseja tai sitten palkanmaksun yhteydessä kerätään sitä ammattiliiton jäsentietoa, niin ne on sitten tämmöisiä sensitiivisiä tietoja, minkä kohdalla pitää olla erityisen huolellinen siinä käsittelyssä. Ja tämä löytyy tosiaan GDPR:n artikla 9, jos haluaa tarkistella sitä, että minkälaisia asioita ja tilanteita siellä on sitten, koska näihin liittyy myös säädäntö siitä, että milloin näitä saa käsitellä ja milloin näitä ei saa käsitellä. No sitten muutaman kertaan tässäkin on jo rekisterin maininnut, eli rekisteri on sitten se tietojoukko, missä ne tiedot on. Se voi olla ihan tämmöinen tekninen tiedosto tai sitten se voi olla joku järjestelmä jopa tai sitten ihan tällainen puhdas paperinen rekisterikin, eli Excel-taulukko tai sitten ihan puhtaasti vihkoon kirjoitettu listaus, niin sekin voi muodostaa rekisterin. No näitä rekistereitähän on sitten tosiaan paljon laidasta laitaan, mutta tyypillisiä on esimerkiksi tämmöiset asiakasrekisterit, työntekijälistaukset, eli HR-rekisterit yrityksissä. Jos järjestetään tapahtumia, niissä usein kerätään osallistujalistauksia, ne kuuluu tänne. Taloyhtiöissä asukasluetteloita, kouluissa oppilasrekisterit voi olla näitä tai ovat näitä. Sitten voi erilaisissa harrastusseuroissa, siellä on luonnollisesti harrastajista kerätään listauksia, ne kuuluu tänne. Sitten saattaa olla esimerkiksi yrityksessä kerätään tieto siitä, ketkä on ensiaputaitoisia henkilöitä, niin se muodostaa myös sitten osan rekisteriä. Eli hyvin erityyppisiä rekistereitä ja näitä löytyy kyllä jokaisesta yrityksestä ja lähes joka puolelta. Se tietysti on myös ihan niin kuin väestörekisteri jo, mikä täällä Suomessa on, johon meistä jokainen kuuluu. No, mikä sitten on rekisteröity, niin se on se luonnollinen henkilö, jonka tiedot on tallennettu sinne rekisteriin. Ja kyllä meistäkin varmasti jokainen on jossakin rekisterissä. Ja esimerkiksi me voidaan olla rekisterissä yritykseen kuuluvana työntekijänä, tai sitten me voidaan olla just osallistujana johonkin, tai sitten siellä asukkaana, asukasrekisterissä, asiakkaana jonkun sähköyhtiön asiakasrekisterissä tai lehtitalon rekisterissä. Ja sitten tietysti markkinoinnin kohteena, eli markkinointirekistereitä löytyy monenlaisista yrityksistä, niin siellä meitä kanssa sitten aina näkyy tai meidän nimiä vilisee. Puhutaan paljon suostumuksesta, että pitääkö olla suostumus vai ei. Ja suostumus tarkoittaa sitä, että se on vapaaehtoinen, yksilöity, tietoinen ja yksiselitteinen lupa, jolla rekisteröity antaa luvan käsitellä niitä hänen tietojaan ja tiettyyn tarkoitukseen. Nämä on esimerkiksi, jos tilataan jotain, niin sen yhteydessä saattaa olla, että täppäruutuun saako tietoja käsitellä. Jossakin kilpailujen yhteydessä nämä on hyvin tyypillisiä. Silloin saatetaan kerätä esimerkiksi markkinointitarkoituksiin tai sitten yhteydenpitoon niitä. Ja tietysti myös niin kun somepalvelut nykyään, kun liitytään uusiin palveluihin, niin siellä monesti on niitä suostumuksia ja annetaan lupa käyttää. Tosin se voi olla siellä pienellä brändillä aivan lopussa sen 50-sivuisen dokumentaation jälkeen, mutta sieltä se monesti löytyy. Ja nämä on sillä tavalla, että ne täytyy myös olla jälkeenpäin sitten todennettavissa, että jos rekisteröity haluaa tietää, että mistä hänen tieto on saatu, niin siitä pitää olla sitten jälki löydyttävissä, että mistä on tieto tullut käyttöön.
No sitten on rekisterin pitäjä ja henkilötiedon käsittelijä. Eli rekisterin pitäjä on se taho, joka kerää sitä henkilötietoa ja käsittelee. Käsittelee henkilötietoa ja määrittelee sen, että miten sitä tietoa siellä käytetään. Nämä rekisterin pitäjiä on aina ne yritykset, jotka sitä kerää, esimerkiksi nyt vaikka se sähköyhtiö tai kunta, kaupunki, oppilaitos, urheilu- tai harrastusseura, joku kauppaketju. Eli se, kenelle se tieto annetaan, niin se on rekisterin pitäjä. Sitten rekisterin pitäjä voi tietoja luovuttaa eteenpäin esimerkiksi henkilötiedon käsittelijälle, joka käsittelee sitä henkilörekisteriä sitten tämän rekisterin pitäjän lukuun. Ja häntä koskee sitten ihan samanlainen säädäntö ja täytyy käsitellä sitä henkilötietoa samalla tavalla kuin rekisterin pitäjän. Et ihan yhtä huolellisesti ja suunnitelmallisesti. Tämmöiset ulkoistetut asiakaspalvelut on hyvin tyypillisiä tilanteita tämmöiseen, että ollaan henkilötiedon käsittelijän roolissa. Tai sitten vaikka tilitoimisto tai palkanlaskenta ulkopuolella, että sinne tieto luovutetaan ja annetaan. No sitten mä tuossa aikaisemmin jo mainitsin tuon tietosuojavaltuutetun, niin se on aina maakohtaisesti tällainen valvova viranomainen. Ja Suomessa on tietosuojavaltuutetun toimisto, jossa sitten tällä hetkellä joulukuun alusta asti tätä virkaa on hoitanut Anu Talus. Suomessa oli pitkään Reijo Aarnio tietosuojavaltuutettuna, mutta nyt tosiaan joulukuussa sitten vuoro vaihtui. Ja sitten, mikä monesti sotkeutuu tähän, on tietosuojavastaava, joka on taas sitten yrityksissä se henkilö, joka vastaa siitä tietosuojan käsittelystä tai siitä, että miten niitä henkilötietoja käsitellään ja hoidetaan siellä ja kaikkea siihen liittyvistä prosesseista. Se voi olla GDPR-mukainen tai sitten se voi olla tämmöinen vapaaehtoinen. GDPR määrittelee tiettyjä tilanteita, missä on pakollista olla tietosuojavastaava. Ja ne on esimerkiksi silloin, kun se henkilötietojen käsittely on ydintehtävänä sille firmalle, esimerkiksi vaikka sitä henkilötietoa myydään eteenpäin, niin silloin se on heidän ydintehtävänsä ja silloin pitää olla tietosuoja vastaava talossa. Ja sitten kaksi termiä, jotka kulkee aina käsi kädessä ja jotka myös menee hyvin helposti sekaisin ja niitä käytetään sujuvasti sekaisin, tietosuoja ja tietoturva. Ja näistä tietosuoja on se perusoikeus, joka turvaa sitä henkilötietojen käsittelyä ja se myös antaa sille henkilötietojen käsittelylle edellytykset. Ja tietoturva on sitten se tietosuojan toteuttamisen keino. Tietoturva on monesti sitten niitä toimintamalleja ja teknisiä ratkaisuja, millä sitä henkilötietoa käsitellään ja varmistetaan se, että se henkilötietojen käsittely on asianmukaista. Mutta nämä kaksi termiä kulkee kyllä niin tiiviisti käsi kädessä, että ei ihmekään, että ne monesti on vähän suloisesti sekasotkussa ja ei tiedetä kumpaa käytetään missäkin yhteydessä. No sitten siirrytään seuraavaksi vähän tuohon henkilötietojen käsittelyyn, että mitä se pitää sisällään. Yrityksen tai rekisterin pitäjän on määriteltävä etukäteen se, että miten niitä henkilötietoja käsitellään ja mitä niiden kanssa tehdään. Eli GDPR määrittelee sen aika tarkasti, että henkilötietojen käsittelyyn on oltava suunnitelmallista. Ja rekisterin pitäjällä on myös tämmöinen osoitusvelvollisuus, joka tarkoittaa sitä, että se toiminta on myös dokumentoitava ja täytyy löytyä ne perusteet sieltä sitten tarvittaessa, että miksi asioita tehdään sillä tavalla, kun tehdään. Eli siihen suunnitelmallisuuteen liittyy se, että rekisterinpitäjä miettii etukäteen, että mitä tietoa hän tarvitsee. Aikaisemmin paljon kerättiin tietoa sillä periaatteella, että no ehkä me joskus tätä tarvitaan, niin tämä on hyvä kerätä kuitenkin nyt talteen. Niin tämä ei riitä enää nykyään käsittelyperusteeksi, vaan täytyy olla ihan kunnollinen peruste siihen, että miksi se tieto kerätään ja miksi se on tarpeellista kerätä. Ja myös se, että missä tilanteessa, mikä sen käyttötarkoitus on. Eli käytetäänkö sitä viestintään sitä tietoa vai onko se markkinointitarkoituksiin ja
mikä on sen lopullinen tarve. Pitää myös tietää se, että kuka siellä yrityksestä tulee käsittelemään. Ei tarvitse tietää ihan henkilön nimellä, koska henkilöitä vaihtuu, mutta että rooleittain, että esimerkiksi asiakaspalvelu käsittelee tietoa asiakaspalvelutarkoituksiin, palkanlaskija käsittelee tietoa palkanmaksuun. Ja että roolitaso on se, millä aika usein niitä käsittelijöitä sitten määritellään. No sitten yksi tärkeä osa on myös se, että miten sitä tietoa kerätään, eli mistä, onko esimerkiksi lomakkeita, missä kysytään niitä tietoja, kysytäänkö niitä asiakaspalvelun yhteydessä tai täydennelläänkö niitä jossakin erilaisissa tilanteissa. Ja miten ne pidetään ajantasalla, eli jos ihmisellä muuttuu osoitepuhelinnumero tai jotain, niin miten hän voi niistä ilmoittaa, koska GDPR myös määrittelee sen, että henkilötiedon pitää olla ajantasasta ja oikeellisuuden, eli myös niin kuin oikeita tietoa, että vanhoja tietoja tai mitään akuankkatietoja siellä ei saisi olla siellä rekisterissä. Jokaisella tiedolla on myös oltava elinkaari, eli kuinka kauan sitä säilytetään. Tässä tulee monesti vastaan sitten ihan lainsäädäntö, eli tulee lainsäädännöstä niitä pykäliä, kuinka kauan tiedon pitää olla tallessa. Ja sitten osa tiedoista voi olla sellaisia, että yritys määrittelee itsenne hyvin lyhytkestoisiksi. Esimerkiksi vaikka joku tapahtumaan osallistuminen voi olla, että sitä ei tarvita kuin sen tapahtuman ajan ja sitten se tieto voidaan tuhota. Mutta nämä pitää olla etukäteen määriteltyinä, että sitten osataan toimia sen mukaan, että miten sitä tietoa käsitellään ja säilötään ja miten se sitten tuhotaan ja poistetaan. Eli se tarpeellisuus pitää huomioida koko ajan. Ja sitten yksi tärkeä asia on myös se, että yrityksellä pitää olla prosessit siihen, että miten rekisteröity voi käyttää oikeuksiaan. Eli meistä jokaisella on tiettyjä oikeuksia, joita meidän pitää niin kuin voida käyttää ihan missä tilanteessa tahansa, ja ne määritellään myös siellä GDPR:ssä. Siellä on artikla 12, jossa käydään läpi nämä, mutta että ne on jaettu 6 eri, vai onko näitä nyt enemmänkin, mutta joka tapauksessa pitää olla tieto siitä henkilötietojen käsittelystä, eli käytännössä se tarkoittaa sitä tietosuojaselostetta tai tietosuojaosiota siellä internetsivuilla esimerkiksi. No sitten rekisteröidyllä pitää olla pääsy sinne tietoon, eli tarvittaessa hänelle pitää pystyä toimittamaan kopio tai jäljennös siitä, että mitä tietoja sillä rekisterissä on. Ja ne tiedot pitää päästä myös oikaisemaan, eli kuten aikaisemmin tuossa sanoin, niin se pitää pystyä tietoja muuttamaan, niin niiden järjestäminen. Sitten rekisteröidyllä on myös oikeus pyytää tietoja poistamaan tai pyytää omien tietojen poistoa, ja sitten on tämmöinen oikeus tulla unohdetuksi. Tässäkin monesti tullaan sitten siihen, että mikä se lainsäädäntö taustalla on, että onko siellä joku semmoinen lainsäädäntötieto ja on pakko säilyttää, että niitä ei voida poistaa rekisteröidyn pyynnöstä. Että nämä on sitten niitä toiminteita, mitä joutuu aina jokainen rekisterin pitää sitten miettimään, että miten se hoituu omalla kohdalla, että menee lakien mukaisesti. Sitten on tietojen käsittelyn rajoittamista, eli rekisteröidyllä on myös oikeus rajoittaa sitä omien tietojen käsittelyä, että se menee vaan tiettyihin tilanteisiin, kun tietoja saa käsitellä ja vain suostumuksella. Sitten on tietojen siirtäminen järjestelmästä toiseen, eli käytännössä rekisterinpitäjältä toiselle. Ja sitten tietojen käsittelyä voi myös vastustaa. Tässä on vähän sama kuin tuossa oikeus tulla unohdetuksi, että siellä voi sitten olla lainsäädäntöä, joka tuo mutkia matkaan tähän, että se ei ole niin yksiselitteistä. Ja sitten on oikeus tulla myös joutumatta automaattisen käsittelyn kohteeksi, eli tämmöisen automaattisen profiloinnin kohteeksi, mitä monesti tuolla mainonnan puolella esimerkiksi käytetään. No sitten GDPR määrittelee myös ne tavat, miten
tai ne perusteet, millä henkilötietoja saa käsitellä. Eli siellä henkilötietojen käsittelyä voidaan tehdä suostumuksen perusteella, jolloin on suostumus siihen henkilötiedon käsittelyyn. Sitä voidaan tehdä laillisin perustein, esimerkiksi palkanmaksuta täytyy laittaa tietoverottajalle, jolloin sitä henkilötietoa on käsiteltävä ja siirrettävä. Siellä voi olla oikeutettu etu taustalla, eli rekisterinpitäjän on pakko käsitellä sitä tietoa. Esimerkiksi palkanmaksuun liittyvissä voi olla tämmöisiä tilanteita, että palkanmaksu ei muuten hoidu, jos sitä henkilötietoa ei käsitellä. Sitten siellä on myös tämmöisiä tieteelliseen, historialliseen tutkimukseen käytettäviä henkilötietoja voidaan käsitellä tai saadaan käsitellä. Ja joka tapauksessa aina kun sitä henkilötietoa rekisterinpitäjä rupeaa käsittelemään, niin pitää olla joku näistä kohdista sitten. Tai joku kohta pitää täyttyä näistä ja ne löytyy sieltä artiklasta 6 sitten GDPR:ssä. Ja monesti sitten puhutaan myös siitä, että no kenen se vastuu on ja mikä se vastuu on. Meillä jokaisella on vastuu siitä omasta tekemisestä. Ja kun me omassa työroolissa vaikka käsitellään niitä henkilötietoja, niin vastuu siitä, että miten me käsitellään se sillä hetkellä se henkilötieto. Ja rekisterinpitäjän vastuu taas on sitten se, että se tarjoaa meille ne työkalut ja keinot, millä sitä henkilötietoa käsitellään turvallisesti ja asianmukaisesti. Ja rekisterinpitäjä vastaa myös siitä, että se on laillista se henkilötietojen käsittely ja joku tämmöinen peruste täyttyy aina siellä taustalla sitten. Se, mikä on meille ehkä tärkeintä henkilötietojen käsittelijänä, on se, että me tiedostetaan se henkilötietojen käsittely. Eli meillä on se pieni ymmärrys siitä, että nyt kun mä käsittelen tätä tietoa, tämä on henkilötietoa ja nyt mun täytyy olla tämän kanssa suunnitelmallinen ja huolellinen ja mä tiedän, että tämän käsittely vaatii ekstra tarkkaa huomiota, esimerkiksi jos ollaan vaikka niiden sensitiivisten tietojen kanssa. Ja usein just kun käsitellään niitä alaikäisten lasten tietoja, niin siellä aika usein ollaan sitten siinä, että pitää olla erityisen tarkka ja ottaa huomioon sitä lapsen etua siinä aina käsitellessä. Sitten meillä on myös velvollisuus, jos me huomataan jotain poikkeuksia siinä tiedossa, että me saadaankin vaikka väärän henkilön tietoja, niin meillä on myös velvollisuus reagoida siihen, että tiedetään sitten ilmoittaa sille rekisterinpitäjälle, että nyt on jotain vialla ja vääriä tietoja on näkyvissä. Eli pitää, tämäkin liittyy siihen sitten, että me tiedetään just, että miten tietoja saa käsitellä ja mitä tietoja saa käsitellä. Sitten on myös hyvä muistaa aina se, että se henkilön tietojen käsittely, se voi olla sitä manuaalista käsittelyä tai sitten se voi olla sitä automaattista käsittelyä, eli just siellä järjestelmät taustalla tekee töitä sen henkilötiedon kanssa ja sieltä keräytyy sitten esimerkiksi sitä logitietoa ja jokaisesta katselusta tai käyttämisestä, niin näihin henkilötietojärjestelmiin jää sitten tieto, että kuka sitä tietoa on käsitellyt, jotka voidaan tarvittaessa sieltä sitten kaivaa esille. Ja sitten tietysti tähän vahvasti tietoturva, eli se, että kun me käsitellään sitä henkilötietoa, niin huomioidaan se yksityisyyden suoja ja mietitään ne käsittelypaikat sillä tavalla, että ne on tietoturvallisia paikkoja, että ei välttämättä siellä julkisissa kulkuneuvoissa sitten käydä läpi niitä työasioita puhelimessa esimerkiksi tai sen työkaverin kanssa jutella niistä. Eli muistetaan se, että korvat ja silmät voi olla siellä seinälläkin, että vaikka kuinka tuntuu, että tässä ei ole ketään ympärillä, joka näkee, niin aina varmistaa sitten sen, että se on varmasti turvallinen ympäristö käsitellä niitä henkilötietoja. Ja sitten tietysti myös se, että salasanat on turvallisia, että niiden, jos se läppäri vaikka sattuu jäämään johonkin tai se varastetaan, niin se, että se ei olisi ihan avattavissa sillä helpoimmalla mahdollisella salasanalla. Ja sitten niitä salasanoja myös niin kuin vaihdetaan ja pidetään eri,
eri järjestelmissä ja ohjelmissa eri salasanoja. Meillä on vähän se monella varmasti tapana, että noissa somepalveluissa varsinkin niin käytetään semmoista helppoa salasanaa, minkä meistä jokainen muistaa ja joka on se tuttu ja turvallinen salasana, mutta että jos semmoisia käyttää, niin sitten ei ainakaan käytä niitä niissä elintärkeissä henkilötietorekistereissä tai niissä, missä niitä henkilötietoja liikkuu. Ja sitten toki, että muistaa aina siinä käsittelyssä noudattaa niitä ohjeita ja mitä on sieltä rekisterinpitäjältä saanut, että jokaisen rekisterinpitäjän pitäisi vastata siitä, että henkilöt osaa käsitellä sitä henkilötietoa oikein ja järjestää tarvittaessa niitä koulutuksia sitten siihen käsittelyynkin. Ja sitten tähän loppuun vielä mä kerron vähän näistä tietoturvaloukkauksista, eli ne on sellaisia, mitkä aina nousee ja mitä melkeinpä säännöllisesti saa lukea tuolta mediasta ja lehdistä, että tietoturvaloukkaus siellä ja tapahtui sitä ja tätä ja tiedot vuosi ja jotakin löytyi roskalavalta tai jonkun tietoja löydettiin sitten internetistä tai niitä on hyvin, hyvin monenlaisia tapauksia ollut tässä. Mutta tietoturvaloukkauksia on monen tyyppisiä, mutta hyvin tyypillinen on tämmöinen tietomurto, eli sen rekisterin pitäjän henkilötietoja sisältävään järjestelmään päästään käsiksi ja nähdään sieltä sitten niitä tietoja. Tietovuoto taas sit tarkoittaa sitä, että ne tiedot vuotaa sieltä ulospäin. Eli se voi olla osa tämmöistä tietomurtoa tai sitten se voi olla ihan omanlainen tapauksensa, mutta joka tapauksessa ne henkilötiedot tai se rekisteri lähtee sieltä rekisterinpitäjältä ulos. Ja näitä tapahtuu hyvin, hyvin paljon ja ne voi olla sitten ihan inhimillisen virheen seurauksena tai sitten ne voi olla vaikka jossakin tiedonsiirrossa tapahtuneita tilanteita tai sitten jossakin järjestelmäuudistuksessa jääkin joku täppä väärään paikkaan ja tiedot onkin sitten sieltä noudettavissa ja sitten tämmöinen näppärä hakkeri, kun kokeilee, että mitä tietoja sieltä löytyy, niin pääseekin saman tien kiinni niihin ja pystyy tietoja sitten jakamaan siitä eteenpäin. No sitten on vielä palvelunestohyökkäys, joka voi taas sitten aiheuttaa monenlaista harmia rekisterinpitäjälle ja yrityksille, eli siinä siihen tiettyyn palveluun kohdistetaan samanaikaisesti paljon liikennettä, jolloin se käytettävyys menee siltä palvelulta ja se voi taas altistaa siihen, että niihin on helppo sitten kohdistaa esimerkiksi just tietomurto ja ne tiedot lähtee sieltä eteenpäin vähän turhan vikkelästi. Sitten on paljon tämmöisiä muita tietoturvaongelmia. Esimerkiksi kirjautuminen palveluun ei onnistu, jolloin sitä palvelua ei pystytä enää käyttämään, jolloin ne tiedot saattaa olla siellä turvassa, mutta että niihin ei päästä kuitenkaan käsiksi. Sitten se henkilötietojen käsittely estyy sitä kautta, vaikka se olisi tarpeellista ehkä just siinä tilanteessa. Sitten voi olla ihan näitä tämmöisiä tyypillisiä puhelin- tai läppäri katoaa ja ne tiedot menee siinä, puhelin varastetaan. On ollut sama puhelin työ- ja henkilökohtaisessa käytössä, jolloin tiedot menee siinä. Et nämä on tietysti on helppoa, kun on vaan se yksi puhelin, mutta siinä kannattaa aina muistaa sit se, että työ- ja yksityisasiat ei välttämättä ole aina ihan niin käsi kädessä kulkevia. Ja jos on työpuhelin, joku lähettää tekstarin tai WhatsApp-viestin tai ihan mitä vaan. Ja monesti meillä on vielä siitä ilmoitukset tulee, jossa näkyy osa sitä viestin sisältöä, niin siinä voikin olla äkkiä se tilanne, että vieressä istuva henkilö tai kotona puhelin on ollut sohvalla, niin siinä näkee kaikki sen, että mitä se asia koskee ja jos siinä on vaikka henkilön nimi ollut heti ensimmäisenä, niin sitten me ollaankin jo siellä vähän tietoturvan puolella, että miten se sitten menikään. Ja monesti sitten, jos käytetään esimerkiksi vaikka jotain tämmöistä henkilökohtaista sähköpostia, esimerkiksi Gmailia, niin sekään ei ole ihan paras ratkaisu, että siellä olisi sulassa sovussa ne henkilökohtaiset viestit ja sitten yrityksen viestit. Tässä tulee myös se vastaan, että missä se palvelin sijaitsee, missä ne tiedot on. Eli yritys
yrityssähköpostit on rakennettu vähän eri tavalla kuin tämmöinen henkilökohtaiseen käyttöön suunniteltu sähköposti. Ne henkilökohtaisen sähköpostin palvelimet voi olla jossakin EU:n ulkopuolella, mutta sitten taas yrityssähköpostit yleensä huomioidaan siten, että se on EU-alueella se palvelin, tai sitten jos se on muualla, niin siinä on sitten tiukemmat tietoturvasäännökset olemassa. Mutta sitten tietoturvaloukkauksia, niin mitä se rekisterin pitäjän pitäisi siinä tilanteessa tehdä, eli kun tämmöisen tietoturvaloukkauksen havaitsee. Se voi tulla sieltä järjestelmästä ihan hälytys, että nyt on jotain käynyt, tai sitten se voi tulla, että te huomaatte esimerkiksi jossakin asiakaspalvelutilanteessa vaikka, että nyt on näin käynyt ja ilmoitatte sitä eteenpäin. Niin ensimmäinen tilanne on se, että siinä ei ainakaan kannata paniikkiin mennä, eikä haudata sitä päätä sinne pensaaseen, vaan rohkeasti tunnustaa se, että okei, nyt kävi jotain, mutta et selvitetään, mitä kävi. Ja tärkeintä onkin aloittaa se selvittäminen mahdollisimman pian ja sitten tukkia se, mikä siellä nyt onkaan sitten, että jos siellä on tietovuotoa tai murtoa, niin tehdä se siten, että se ei ole enää siitä hetkestä eteenpäin mahdollista. Sitten on myös GDPR mukana tullut erilaisia ilmoitusvelvollisuuksia, eli tietosuojavaltuutetulle pitää ilmoittaa näistä tietoturvaloukkauksista. Siellä on muutamia poikkeuksia, kun ei tarvitse ilmoittaa, jos esimerkiksi rekisteröidylle ei aiheudu tästä korkea riskiä tai se koskettaa vaan just niin jotain pientä tietomäärää, joka ei sitten aiheuta käytännössä rekisteröidylle mitään, niin ne jää sitten tämän ilmoitusvelvollisuuden ulkopuolelle, mutta se on niitä asioita sitten, mitä organisaatio siellä katsoo ja yleensä käy sen oman tietosuojan vastaavansa kanssa läpi. Myös rekisteröidylle pitää suurimmassa osassa näistä tapauksista ilmoittaa, että on joutunut tämmöisen kohteeksi, ja rekisteröity voi sitten siinä myös itse tehdä tietosuojavaltuutetulle esimerkiksi ilmoituksen, jos kokee, että se on semmoista tietoa, josta haluaa nyt niin kuin tehdä virallisen selvityspyynnön ja että saa varmasti kaikki tarpeelliset tiedot. Tilanne on tosiaan selvitettävä ja korjattava ja muistettava sitten se viestintä. Ja sen lisäksi näistähän just monesti media kiinnostuu ja näitä on sitten myös tuolla lehtien palstoilla, niin sitten on tärkeää, että mietitään se, että kuka sieltä rekisterinpitäjältä näitä tietoja antaa ja kommentoi ulospäin ja mitä kerrotaan. Että se kerrottava tieto pitää olla myös sellaista, että se ei sotke sitä tutkintaa tai selvittelyä, tai jos siellä esimerkiksi on sitä rikosilmoitusta taustalla, niin se ei sotke sitä, mutta myöskin se, että se tieto on oikeellista ja sitä annetaan ja kerrotaan, että ei näytä sille, että piiloudutaan ja peitellään sitä ongelmaa, että sitä ei kannata missään nimessä tehdä. Et hyvällä viestinnällä ja hyvillä toimintamalleilla siinä voi vielä sitten paljon pelastaa, jos tietoja on mennytkin. Ja toki täytyy sitten myös sen jälkeen miettiä sitä, että miten se ennaltaehkäistään, että enää ei kävisi näin. Ja monesti tämmöiset isot toimijat, varsinkin millä on isoja asiakasrekisteriitä, niin ne järjestää sitten jonkinnäköisen auditoinnin, jossa käydään läpi sitä, että mikä se tietoturvan taso sitten siinä vaiheessa on, kun ne korjaukset on tehty, että onko se enää mahdollista uudelleen. Mutta mitä sitten me ihan rekisteröitynä ja jos ollaan tai huomataan, että nyt on ehkä omat tiedot vuotaneet tai käyneet jossakin ulkopuolella, missä niiden ei olisi pitänyt olla, niin tärkeintähän on siinäkin tilanteessa ihan samalla tavalla kuin rekisterinpitäjällä, että pysyy rauhallisena ja hengittelee sitä muutaman kerran, että ei missään nimessä panikoidu. Ja sitten se yhteys sinne rekisterinpitäjään, että on huomannut tällaisen tai sitten, että on kuullut tällaisesta tai että on saanut tietoon, että henkilötiedot on vuotaneet ja henkilötiedot on lähteneet. Niin sitten rekisterinpitäjä tietää ryhtyä siinä toimenpiteisiin ja lähtee selvittämään tilannetta, jos se vaikka vielä ei olekaan heille tuttu. Ja rekisteröity voi muistaa siinä tilanteessa, että hänellä on oikeuksia, mitä voi käyttää, eli vaatia ne tiedot, että mitä kaikkea hänestä siellä rekisterissä on.
siellä voi tulla myös sitten yllätyksiä vastaan, että siellä onkin kerätty enemmän tietoa kuin mitä on itse tiennyt, tai siellä voi olla just jotain järjestelmän keräämää logitietoa. Mutta että ne on aina sitten mahdollista pyytää sieltä rekisterinpitäjältä. Ja sitten vakavassa tilanteessa, niin sitten tosiaan sinne tietosuojavaltuutettuun voi ottaa yhteyden sieltä tietosuoja.fi-sivustolta löytyy ihan lomakekin sitä varten, missä voi ottaa sitten yhteyttä tietosuojavaltuutetun toimistoon näistä tietoturvaloukkauksista. Ja sitten tietysti ihan semmoinen perusjuttu, että se salasana vaihdetaan, jos siinä on semmoinen tilanne, että salasana on voinut mennä tai kadota tai sitä salasanaa on voitu käyttää hyödyksi väärissä tilanteissa, niin se sitten vaihdetaan. Mutta että tärkeintä tosiaan on se, että pysyy itsekin siinä tilanteessa rauhallisena ja sitten se kommunikointi sinne rekisterinpitäjän suuntaan, niin ne on sen kaiken A ja O, että siitä se sitten selviää ja hyvä rekisterinpitäjä kyllä pitää sitten huolen siitä, että ne tiedot tulee teille ja te saatte asianmukaiset selvitykset siitä, että mitä siellä on käynyt. Mutta siinä olisi tämä meidän ensimmäinen kerta tästä koulutuksesta. Eli perusjuttuja, perusasioita, materiaalia tulee tuonne Verken sivuille, mistä voi sitten tarkistaa sitä, mitä mä oon tässä höpissyt. Ja esimerkiksi nuo termit löytyy sieltä sitten, että tässä on kuitenkin paljon asiaa, niin ei ehkä ihan kaikkea voi muistaa. Mutta että yksi hyvä tai sellainen, minkä mä aina toivon, että jäisi mieleen, on se, että henkilötietojen käsittelyn on aina oltava tarvelähtöistä. Eli kun te käsittelette sitä henkilötietoa, niin miettikää sitä, että onko mulla tarve käsitellä tätä tietoa vai voinko mä tehdä tämän ilman sen henkilön henkilötietoa. Mutta tästä jatketaan sitten viikon päästä seuraavalla kerralla. Heippa!